Olemmeko enemmän kuin asiat, jotka omistamme ja työ, jota teemme? Uskomme, että todellinen voima ja valo tulee jokaisen meidän sisältä. Sinussa on enemmän voimaa kuin uskotkaan. Me ja luonto olemme ikiaikaisessa yhteydessä. Tavoitteena täytyy olla mahdollisimman lääkkeetön elämä, ja oireiden hoidon sijaan keskiöön pitää ottaa kokonaisvaltainen hyvinvointi. Me haluamme omavaraisen ja itsenäisen Suomen, joka kannustaa ja pitää aidosti huolta omistaan. Saamme aikaan suuremmoisia asioita, kun nautimme siitä, mitä teemme. Sinä olet minun äitimaa ja haluan pitää sinusta huolta. Ilman sinua ei ole minua. Valitse ilo, totuus ja rakkaus, kristallipuolue.